Tai tärkein aihe siinä on sen, tai ylipäätään niin kuin ihmisen identiteetit, mä sanoisin näin. Toki siis aihehan muuttuu tehdessä ja tiivistyy, mutta tässä tällä hetkellä mä oon vellonnan tilassa. Ja se on, <coughs> mulle se niin kuin keskiö pyörii siinä, että mihin ihminen vetää omat rajansa, joiden yli saa tulla. Ja mulla semmoinen henkinen korruptio jota mä oon käsitellyt jo aiemmissakin jutuissa, että kuinka paljon omaksuu sen ympäristön normeja mennäkseen läpi. Ja sitten se, mitä sille henkilölle tapahtuu, osittain johtuu myös siitä, että se on ympäristössä, jossa se on ehkä haavoittuvaisempi kuin niin sanotusti omiensa joukossa. Tarina kertoo naisesta, joka tekee sosiaalisen nousun ja päätyy työväenluokkaista kodista huippujuristiksi ja tekee siinä matkalla sopimuksen sen uuden elinympäristönsä ja sen, sen ikään kuin sääntöjen kanssa, jossa se semmoinen, mulla on sydämen viisaus ja, ja ne arvot, jossa asetutaan heikomman puolelle, koska se on moraalista, pyhitään pois. Ja se siirtyy tällaisten kilpailevien tarinoiden maailmaan, jossa, jossa ö, laki on kaikille sama. Mutta sitten se kulkee alla koko ajan myös tämmöinen niin inhottava, piilotettu lause, että se on kaikille niille sama, joilla on varaa maksaa siitä. Mä suosittelen tätä näytelmää ensinnäkin kaikille, jotka on kiinnostuneita lain ja oikeuden maailmasta. Tämä on mulle itselleni semmoinen hyppy uuteen. Ja kun mä oon tehnyt noita dokumenttiteatterijuttuja, mä oon pitkään miettinyt, että mä haluaisin tehdä dokumenttiteatteriestyksen oikeusjärjestelmästä. Tämä on ihan hauska pieni kurkistus sinne. Se on tosi mielenkiintoinen maailma. Ja sitten tietenkin siinä kulkee tää voimakkaasti tämä päähenkilön kokema seksuaalinen väkivalta. Ja se, että mitä tapahtuu yksilölle ja yksilön henkilökohtaiselle kokemukselle tällaisen oikeusjärjestelmän rattaissa. Tuleeko kuuluksi ja puhutaanko ylipäätään edes samaa kieltä? Ja sitten tässä myös käsitellään sitä, että kuinka stereotyyppisesti meillä on totuttu ajattelemaan esimerkiksi vaikka sitä, että miltä seksuaalista väkivaltaa kokeneiden ihmisten pitäisi kuulostaa ja näyttää, että me ikään kuin uskotaan, että se on totta. Mm. Ah, ja sitten vielä semmoinen, mikä meillä on tähtäimen. Mä halutaan ikään kuin kertoa siitä henkilöstä, Paljon kaikenlaisia asioita, joista tämä seksuaalinen väkivalta on ikään kuin se yksi musta juonne siellä ja toki niin kuin, tavallaan sitä tarinaa ö, eteenpäin kuljettava tapahtuma. Mutta se henkilö on tosi kiinnostava ja monisyinen ja me halutaan, että yleisö, joka tulee katsomaan sen tarinan, tuntee sen tyypin jotenkin kokonaan hänessä on paljon muutakin Tessassa, muutakin kiinnostavaa tai sellaista, mikä, mitä kannattaa tulla katsomaan, kuin se, että miten hän selviää tosi traumaattisesta kokemuksesta ja huom selviää. Että kyllä mä näen, että loppu on loppuratkaisu jollain tavalla ikään kuin. Ehkä on tää niin jotain eväitä siihen, että miten tällaisia asioita voisi käsitellä. Ja sitten ennen kaikkea, tämä on musta kiinnostava suhteessa seksuaalisen väkivallan historiaan, miten sitä on totuttu esittämään taiteessa. Että aiemmin seksuaalisen väkivallan uhri usein tappaa itsensä teattereissa ja elokuvissa, mutta se on kuolemankin kauheampi kohtalo. Tässä näytelmässä hän saa isomman huoneen työpaikalla jotain on tapahtunut tässä välissä ja se on mun mielestä kiinnostavaa ja siksi tuo estys kannattaa nähdä, koska tätäkin me yritetään siinä vähän pohtia, että mitä.